Moi taas ja no mä kuvaan nyt My Dayn ja mä en ole tehnyt videoita nyt kun koulut alkoi, koska ei ole ollut niin paljon aikaa. Ja niin. Mut nyt kyllä tulee välillä siitä videoita ja kyllä mä yritän näitä tehdä aktiivisemmin kyllä vielä. Että joo. Mä nyt vaikka esittelen tän mun uusimman Minemaan. Siinä mä tein myös uuden hahmon. Noin, eli mä oon rakentamassa tänne nyt ravintolaa, mut mä teen tällaista possukaupunkia, tämmöstä. Tossa on mun, mä tein täällä maailmassa ihan eka tollasen ison possupatsan, jonka nimi on Nöf Nöf. Mä oon tosi tyytyväinen siihen, koska joo. Ja sit tossa on mun talo. Possu ei oo kyllä mikään mun lempieläin, mut nää on söpöjä. Ja joo. Joo, älkää kysykö tota ikkunaa tuolla takapuolessa, kun mä halusin ikkunoita mun taloon, mut joo. Ei siitä sen enempää. Mä voin vaikka näyttää mun talon sisältä. Vai ehkä mä näytän tämän vaan jossain erillisellä videolla. Oiskohan se parempi? Joo. Se on parempi. Joo. No, mulla on täällä muutakin. Mulla on tällainen majatalo täällä. Ja toi on terassi. Tosi hieno terassi muutenkin ja niin, mut se on terassi. Ja sit kauppa. No joo. Ja mä lupasin esitellä nää erillisellä videolla, niin mä esittelen sellainen tarkemmin, mut sit täällä on mun possuaitausasia. Ja joo. Ja mä siis luin tän maailman eilen, niin sen takia täällä ei oo oikein mitään vielä. Niin. Joo. Siis siinä oli mun Minecraft ja joo, nyt mä en tiedä mitä me nyt tehdään. No, nyt mä keksin. Kuvataan vaikka meidän rottapoikia, kun mullahan on rotta-aiheinen kanava muutenkin, niin joo. Ai hei Piki, mitä sulla on viiksissä, hölmö? Ootko vähän noita pikkusia kiusannut? Ootko? Missäs? Iso? Pojat? Ai hei, Hipi. Sä oot niin söpö. Ai.
Hello, Piki. Piki, ei. Piki, ei. Siinä on kaakao. Oi ei, juosepeläinen. Alas. Ja kahvi, tietty kahvi myös. Ja kaakao ja Piki. No joo, bye bye, pojat. Mä salakuvaan heitä. Me ajateltiin mennä sitä äitin kanssa kirjastoon. Sano hei videolle, äiti. Hei! Ja muistakaa sitten tilata mun kanavaa, jos tykkäätte mun videoista. Toikaa muuten alas, minkälaisia videoita te haluaisitte multa. Niin, nyt mentiin. Pojat? Ai hei taas. Sori, kun mä kuvaan koko ajan vaan näitä meidän rottiani. Tai rottiamme. Ja pitää pukea vaatteet päälle. Hetki, meillä on vähän sotkusta. Ja. Eli. Kylläpäs täällä tuulee. Mitäs mä vaan pudotan tän jään tästä? No, katsotaan mitä tapahtuu. Toi toinenkin paljon on muutenkin hienompi. Vautsi. Ainakin se meni rikki. Tää on hieno. Tästä pallasta mä tykkään erityisesti. Niin mä vien sen tonne. Noin. Ja ehkä toi lehti pois. Okei, toisinpäin todella. Noin. Vau. Siinä on mun hieno koristeeni.